tervehdys taas täältä Lahtivuudin pienoisrautatieosiosta. Tässä näkyy kuvassa viimeisin pienoismallidioraama. Ja oikeastaan tein tämän sen takia, että pääsin asettelemaan nuo tasoristeyskansielementit, jotka on laserleikattu 2,5 millin vanerista. Siinä näkyy lankut ja naulan reijät. Kun aloin tekemään tätä, niin ihan tarkkaa suunnitelmaa ei ollut tässäkään, vaan pikkuhiljaa se siitä sitten muotoutui vähän sommittelemalla ja kokeilemalla. Ja lopulta siitä sitten tuli ilmeisesti Puolaan sijoittuva tasoristeys. Ehkä pitäisi tästä kysyä joltain puolalaiselta tutulta, niin että onko se nyt sitten kovin puolalainen. Ja tuossa on tuollaista katukivijäljitelmää. Ja kokeilin tuollaista niin sanottua ruohomattoa. Hyvin siistiksi leikattu. En ollut ihan varma, että toimisiko se tässä, mutta ihan hyvin se näyttää siihen istuvan. Oikeastaan toinen juttu sitten tällä videolla, niin pääsin kokeilemaan tuossa ensimmäistä kertaa 3D-tulostusta ja kaverin pienellä avustuksella tehtiin tuollainen, kun on sitten roskapönttö tai joku vastaava, ja asettelin sen nyt tuohon edelliseen dioraamaan. Netistähän saa valmiita 3D-malleja, mitä sitten voi sitten, jos mahdollisuus on, niin käydä tulostelemassa. Ja tarkoitus olisi nyt jatkaa tuota 3D-tulostin tulostelua sitten myöhemminkin, kunhan sitten löytyy aikaa perehtyä siihen ohjelmaan ja koneeseen. Mutta tällainen pikainen raportti taas tällä kertaa, ja katsotaan sitten, mitä ensi kerralla on saatu valmiiksi.